No niin, terve vaan. Taas ollaan täällä Pilkillä. Paikka on Etelä-Savo. Tämmönen pikkunen järvi. Tässä on kaveri vetänyt komeita vonkaleita. Minäkin vasta tähän tulin myöhemmin. Tuossa on sellainen pauta, olisiko joku, voisi olla 3-kilonen. Vähän ylikin. Mä sanoisin, että on 3. On, komia on hauki. Pilkillä sanoi kaveri, että suurin hauki, minkä Pilkillä on saanut. Ja sanoi, että tuntui helvetin raskaalle, että saako ylös tuota, mutta vehkeet kesti hienosta. Ja sai sen ylös. Kyllä on mahtava vonkale. Kerta kaikkiaan on. Keli on tuota aika hyvä. Vähän tuulee, aurinko paistaa. Lämmintä on. Jo ei tässä sen kummempata, niin minäkin tässä ruven nyt vähän kokeilemaan, jos jotakin saisi. Ei tässä muuta, terve vaan.